Vuonna 2016 oli poliisilla tutkittavana tämmöinen aika laaja Alvi-petosjuttu, missä Cannobolin moottoripyöräkerho oli yhtenä aika isona osallisena siinä jutussa. Ja siinä kuulusteltiin paljon erilaisia ihmisiä ja siinä yhteydessä muun muassa Lohjan osaston road kuulti kuultiin myös epäiltynä ja hän sitten kertoi ehkä liian avoimisesti asioista ja nimessä muun muassa, kenelle hän on joutunut antaa rahat ja se saattu olemaan sitten Lohjan osaston, voisiko sanoa asekersantti, kelle rahat oli mennyt. Ja se tietenkin oli vähän huono asia, kun hän meni nimemään tämmöistä. Tammikuussa 11. päivä oli tämmöinen palaveri siellä Lohjan kerholla ja, ja hän meni paikalle tai road tietenkin sinne, kuten myöskin pitää mennä joka kuukausi. Ja heti paikan päällä, kun hän tuli sinne, hänelle ilmoitettiin, että Tilanne se, että se on erotettu kerhosta näiden puheiden takia. Ja in bad standing, eli tarkoittaa, että ei lähde ainakaan hyvässä, hyvässä hengessä pois. Ja heti sen ilmoituksen jälkeen hän on tullut luovuttaa liivit ynnä muut tavarat, sormukset ja kaikki nämä korut. Ja sen jälkeen kaksi muuta jäsentä ilmoitti, että he lähtee hän kanssa ajelulla. Ja siinä ei ollut kauhean paljon vaihtoehtoa muuta kuin lähteä mukaan sinne koska toisella oli käsiä se mukana siinä osoitti siinä, että hän on tämmöinen mukana, että kannata lähteä ajelulle. Ja tämä Röd Captain ymmärsi, että tähän ei lopu hyvin tämä, tämä, asia, että selkään tässä tulee varmasti. Mutta ei ollut vaihtoehtoja, joutui menemään autoon ja ajettiin sitten tuonne siuntyön puolelle tämmöiselle suorakuopalle. Ja siellä tosi niin pahon pideltiin sitten. Hän on autosta, niin heti lyötiin takapäin päähän ja siellä kun hän tipahti, niin sitten tuli kenkää potkuja lyöntejä tuli joka suunnasta. Ja, ja no hänet lyötiin ilmeisesti asen perällä päähän ja, ja sitten potkittiin ja lyöti, kun oli maassa. Eli aika semmoinen raukkamainen, raukkamainen hyökkäys siinä mielessä. tai meni jossakin vai sinne pahanpiteet yhteydessä. Ja hän heräsi sitten jonkin ajan kuluttua, lyksin yksin siellä ja tuota, niin jätetty sinne makamaan taju kankalla. Nyt puhutaan tammikuun, oli ja muuta. Et, et ei kauhean fiksusti tehty kyllä, mutta että hän tokeni siinä ja sitten pääsi hakea apua. Ja, ja käveli jonkun aikaa ja niin kuin löysi talo, mistä sai. sitten hän löytyi apua. Ja tosi paikka tuli poliisi ja muut, niin hän ei halunnut kertoa kauhean tarkkaan, mitä on tapahtunut tietenkin, koska hän tiesi ongelmat syntyy varmasti, jos hän alkaa puhua poliisille kauhean paljon. Että se oli ympäri vaan. Että joku oli hakannut hänet ja <coughs> sitten tämän yhteydessä niin oli tullut erilaisia kasvamurtumia kasvoihin, jotka vaativat sitten leikkaushoitoa. No, tämä ei, ei, loppunut tämä tilanne tähän, vaan sitten myöhemmin niin alettiin sitten ilmoittaa häntä kerhojen osalta, että pitää maksaa se 15 000 euroa erorahaa vielä erikseen. Ja jos ei maksa, niin sitten on ongelmia väkivalta ja muuta näin päin. Ja siihen osallistui nyt ihan uudet osastot, eli siinä oli Hämälinna ja, ja, ja Heinolan Heidolan, Heidolan, osastot alko hoitaa tätä perintää sitten ja siellä sitten juostiin eri kokopanoissa hänen luonaan ja ilmoitettiin nämä, nämä työpaikalla muun muassa, että, että, nyt pitäisi maksaa tai sitten alkaa ongelmat. Ja lopputulos oli sitten se, että hän totesi, että hän ei tässä pääse millään muulla tavalla pois muuta kuin, että tässä pitää saada viranomaiset mukaan tähän asiaan, että muuten tämä loppu katastrofaalisesti hänelle ja niinhän sitten alettiin tämä esitutkinta hänen osaltaan. Ja hän kertoi aika yksityiskohtaisesti asian, se oli ainoa mahdollisuus tietenkin, koska hänen uransa käännönpuolisuudessa oli ohi tietenkin. Ja, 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 ja jos halusi päästä eroon tästä jollakin tavalla tästä aiheesta, niin, ja, niin, niin saadaan rau tai tilanne rauhoittumaan, oli ainoa oikea, oikea ratkaisu, mikä hän teki. Se oli kyllä ei mikään helppo asia hänelle. Siinä kyllä käytiin pitkiä keskusteluita useamman kerran ennen kuin sitten päädyttiin tähän, että aletaan esitutkintaa pitää muuta reittiä ollut. Ja siinä yhteydessä me otettiin kiinni runsasti ihmisiä siinä asiassa. Ja, ja, ja kymmenkunta, kymmenkunta, ihmistä oli kiinni siinä asiassa. Ja loppujen tuomittiin suurin osa, mutta pisimmät rangaistukset sai nimenomaan nämä kaverit, mitkä oli pääs, pääs esimerkiksi tämä asekersantti tietenkin. Ja sitten nämä kaksi, jotka oli vienyt hänet hänet tota, niin, sinne sorakuopalle, plus niitä, nämä, jotka on, oli aktiivisesti hoitanut tämän, tämän itse kiristyksen, hoitanut, käynyt vaatiin rahoja. Eli ne saa pisimmät rangaistukset siinä. Kaikkihan tietenkin vähätteli, kiisti, ei halunnut kertoa tätä asiaa tietenkään, mitä on tapahtunut. Ja tämä juttuhan käsiteltiin Tammisaaren Tammisaaressa käräillä. Ja se oli sikäli erikoinen tilanne siellä, että varmasti Tammisaari Koskolla on niin paljon kuin sillä hetkellä, kun nämä oikeudenkäynti kesti viikon se oikeudenkäynti. Ja, ja, siellä oli tietenkin se pelko, että siellä tulee aika paljon cannaboli jäseniä katsomaan sitä. Sen takia oli aika vahva poliisi edustus siellä paikan päällä. Ja kyllä oli pitää sanoa, kun me tuotiin ja vietiin niin vangit sinne, niin, niin, kyllä oli, oli ihmeessä, kun oli poliisiko pipo siellä pitkin kylää. Et ei ikinä ollut niin paljon poliisia siellä varmuudella. Tuomi tuli aika, aika, pitkät, että ne sai viisi vuotta päätekijät sai kahden ja viiden vuoden välillä. Et suhteellisesti ihan ok tuomioita siihen tekoon, mitä Suomi annetaan näistä. Ja ymmärsin sen jälkeen, että tämä tilo on rauhoittunut ja nyt tässä on puolella on hajonnut sen jälkeen. Ja ymmärtääkseni sieltä on suuri osa lopettanutkin toimintansa tällä alalla. Tähän nyt osoittaa taas selkeästi tämmöinen toiminta, että kun puhutaan jengimaailmasta, sitä veljeydestä, niin se on nyt enemmän vaan sana helinää, se veljeys. että tilanne on kyllä yksinkertainen, että siinä on kaukaa veljeydestä, että et joku hoitaa asioitaan niin ja sitten selkeä, niin päädytään, että se on in bad standing ja, ja sitten pahanpidellä ja jätetään, niin, niin ei noissa jengissä semmoista veljeyttä ole, semmoista, semmoista yhteishenkeä, että et kyllähän siinä on vähän, että Tänään mä oon sun frendi, huomenna en oo sun oot sanonut väärin. Ja, ja, ja. Tähän kertoo sen jengi mentaliteetti ihan kokonaan. Et, et, se, tänään suosios, jon, jonkun suosiossa, niin sit, sit voi loppu, loppu, tuossa olla, tää tämä, kaveri oli pitkäaikainen road ollut pitkää siinä. Et että tuolla että, että tavalla käsiteltiin. Ja mä veikkaan, että hänkin itse että se on niin pitkä ollut mukana tässä kennanbollisessa, että ehkä häntä nuhdellaan tästä puheesta, mutta ei sen enempää. Mutta ei, se, ei se ihan mennyt näin.